Thomas belongs to the pizza. Joo, tänään me jälleen päästiin Pokemon Go'n ääreen ja ensimmäinen Pokemon on nimeltään Buneary, joku semmoinen kuitenkin, mutta nytten napaa se ja no ei, älä karkaa. Ja sit kun saadaan se, pelataan yksi battle. Jos siitä tulee mitään, niin sit me ollaan voitettu yksi battle. Ja ei, olipa huono Buneary. No joku semmonen. Voidaan käydä täällä shopissa, ottaa tää ilmanen juttu, josta saadaan 2 pokepalloa nähtävästi. Yksi tämmönen berry ja sit sille saatiin semmoista, niin joo, sen nimi oli Potion, niin me saatiin Potion. Ja nyt täällä Padleissä me voitetaan luultavasti yksi peli. Ja te saatte ihastella sitä, kuin minä voitan tämän hienosti. Niin kuin aina. No, kerran taisin hävitä, mutta se oli se kerta. Ja heti pamahtaa sieltä battle-mies nimeltä Amogus. Amogus Pro! Oi, se on vähän hauskaa. Tosta tee se. Yes! Dodrio. Tämä onkin varmaan helppo peli. Riippuu vähän mikä se viimeinen Pokemon on. Mutta tällä hetkellä näyttää tosi hyvälle. Mutta käytetään yksi kilpi tähän väliin ja sitten tehdään vähän tuohon damakeen ja toivotaan parasta. No, hyvinhän se meni. Ja nytten vielä tämä paras isku eli isku. No niin, tää alkaa näyttää hyvälle. Jos me käytetään Venusauria, mä tiedän, katsojat, että tuli voittaa aina ruohon. Älkää kysykö tuota mun aivopierua, mutta kyllä. Minä pistin ruohopokemonin tulipokemonia vastaan. Näitte oikein. Mutta minä pistin vesipokemonin tulipokemonia vastaan. Eli helppo, looginen voitto. Ja seuraavaksi rumpujen pärinää saadaan 2610 Stardustia. Ja mä näytän teille mun pari Pokemonia, joita mulla on, eli Greninjoja. Näitä on niinku 1, 2, 3, 4, 5. No, 5. Ja näitä tähtilukujuttuuni on aika kovat. Tää on melkein 4-tähtinen. Tää on melkein 3-tähtinen. Tää on melkein 4-tähtinen. Tää on melkein 4-tähtinen. Tää on tosi hyvä. Ja sitten voitais otetaan tää on hyvä. Tästähän tulee hyvä Pokemon.
evoluvataan yksi Greninja. Näette senkin, että mikä on sen kehitysmuoto, jos ette äsken nopealta vilaukselta nähnyt. Vähän näytin Frogadieriä, mutta mulle pamahti tänne Pokemon. Oho, Onix. Tämä Onix on minun hyvä ystävä nimeltä Onix. Ja Onixin kanssa ollaan seikkailtu varmaan 10 minuuttia. Älkää kysykö, miksi me ollaan niin hyviä ystäviä Onixin kanssa, kun me ollaan seikkailtu niin paljon. Eli kävelty 10 minuuttia. Mutta nyt me napataan, tai napattiin Onix, ja me päästään evoluvaamaan mega hyvä Pokemon nimeltä Frogadier tässä. Ja Frogadier, onko se nyt tämä? Joo, tämä on hyvä. Niin tää on sitten nähtävästi kai mun vahvin Frogadieri. Ja tää on hyvä Frogadieri. Ja kohtahan se on Greninja, et ei oo enää Frogadier. Mutta tältä näyttää Greninja evoluvattuna. Tämmönen hieno, no tämä on nyt naaras yksilö, joka ei haittaa mitään. Mutta nyt mulla on niinku kaikki niinku urosinaaras tyyppejä. Mut kuitenkin tähän tää video päättyy, eli hei ihmiset ja kansa.